Joo, niin tämän videon tarkoituksena on vähän katsoa, että tavallaan semmoinen automaattinen työhakuohjelma. Vähän leikkimielisesti sanottuna silleen niin kuin pikkusen laiskan pulskille tyypille, mikä vähän tykkää jännityksistä, mistä se puhelin tai mihinkä sitä on tullut haettu ja mistä se puhelu tulee ja sitten selvittää, että mikähän työpaikka se nyt on. Tosin ne näkyy lähetetyssä. Tämä käyttää Gmailia hyväksi, että sitä kautta lähettää niin Automatic ja sitten siitä pystyy lähetystä katsomaan, että minne on tullut haettu ja kirjoittaa myös tekstitiedostoa, että mihin on tullut haettu, niin pyrkimys olisi vähän niin kuin Morrisissa tämmöisessä, että puhelin sopi jostain on paljon vastausta, mutta niin kuin leikkimielisesti, että minne sitä on tullut haettu. Olen rajannut sille, että Gmailissa saa noin, oliko se noin 500 päivässä lähettää, niin se noin pikkusen alle 100 tavallaan, ja se automaattisesti aloittaa tietokoneen käynnistä. Nyt se voi laittaa Ahde. Kuka? Timppa sitä. Huomenta. Ilmari Ahde ei ollut erityisen innostunut, kun hänen timppasetänsä pyysi häntä apulaisekseen ja seuralaiseksi eräälle virkamatkalle pohjoiseen. Ilmari ei ollut milloinkaan noin syvällisemmin tutustunut vanhaan timppa-ahteeseen. Setä oli hänelle kohtalaisen vieras. Isällä ja sedällä oli ollut jotain vanhaa perintöriitaa ja setä oli käynyt heillä harvoin. Joo, niin nyt sitä niin koodin puolelle tässä nyt on laittanut tavallaan hakukohteeksi Duunitorin, että siellä on niin monenlaista, en ole valikoinut enemmän, että niin juuri mitä töitä ja niin poispäin. Yleensä niin kehittäjille on tarjottu ja voi olla täälläkin semmoinen, että niin jos saa jonkun avaimen käyttöön, katso tuossa mollina-tasolla ainakin, että niin rekisteröityä sinne, niin se monesti tämmöinen tarjoaa jonkun datapaketin sitten tuolla JSON-objektina tai muuten, että se on niin kätevästi tulee se data, että ei tarvitse näiltä sivuilta parsia, mutta se on ideana nimenomaan, että ihan tämmöinen raaka data, tämmöinen vain sivusto-osoite on käytössä ja siitä ruvetaan niin parsimaan. Käytännössä stringiä ja erilaista käsittelyä on. Tässä nyt katsoo, että tämä on niin kuupio, niin tässä on näitä työpaikkoja näin. Ja sitten on sivu vaihtuu ja tuossa on linkki vähän muuttuu ja taas on työpaikkoja ja sivu vaihtuu ja mitään muuta ei tapahtunut kun tämä niin vaihtui tuo sivunumero tässä. No sitä niin kuin ensimmäisenä niin tämä niin kuin tehdään tässä ohjelmassa sillä tavalla, että niin kuin haettaa niin kuin nämä peruslinkit. Nämä nyt, mitä manuaalisesti mä lisään, että mistä se aina hakee Joensuusta sekä Kuopiosta, niin vaihe 1, niin kerätä linkkiä työpaikkoihin vaikka Duunitorilta esim. Kuopio ja Joensuusta jokunen sivusto kummastakin. Ja sitten laitetaan listan ja sitten jossain loopissa käydään läpi nämä linkit. Eli no tässä loopissa. Ja tämä niin kuin jokainen sivu, mitä näitä on, tämä niin kuin pääsivu tässä ja jokaisen sivu 1 ja 2, niin mitä tuohon valittu, niin muutetaan niin kuin stringiksi merkkijonoksi. Ja sitten täältä katsoa että lähdekoodia sivusta, näitä sivun lähdekoodi. Me etsitään jotta yhteistä, millä me saataisiin se sekä, no joo, tässä ei niitä tehtäviä, mutta saa linkin on nimenomaan alasivulle,
työpaikkalinkeille esimerkiksi. Täältä, niin tämä on sitten tämän sivun ala, ja täällä sitten löytyy yleensä sähköpostiosoitteet, niin kuin tässäkin tapauksessa. Niin, sitten näiltä alasivuilta pyritään etsimään sähköpostiosoite sekä tehtävä. Ja tosiaan ensin käydään läpi nämä pääsivut, ja ne muutetaan niin stringiksi merkkijonoksi. Ja sieltä niin oli tässä näitä alasivujen href-alkuisia juttuja, että päästään sinne alasivun linkkejä. Niin, katsotaanpas. No tossa on tuo pääsivun linkki. Joo, ei tämäkään. Niin tosiaan koko tämä sivu, jokainen näistä sivuista laitetaan niin merkkijonoksi. Sieltä editään sitten. On mulla se niin editys. No tässä on niin hyvä, että saadaan tämä tehtävä irti tästä. Tosin myös saadaan sitä alasivulta vielä paremmin, mutta tätä haetaan sitten alasivulta. Tämmöiset niin merkkijona, kun tämä niin splitaatta jokaisen tämmöisen välilyönnin taulukkoon, jokainen tämmöinen sivu, ja sieltä editään tiettyjä avainsanoja, niin kuin tämmöinen tässä on, tarkoittaa tehtävää, mutta siitähän tietysti tehdään hieno hakemus, kirjoittaa hakemus ja sitten tämä osa ja jätetään nämä pois ja tämä loppuosa pois. Saadaan semmoinen hieno teksti siihen hakemusta, hakemustehtävä ja sitten tämä ilman näitä välimerkkiä. Joo. Ja tossa me saadaan niin alkuosa linkistä, mutta tämmöisenä ei tämä linkki toimi. Eli otankohan me missä. Niin tämä linkki ei, kun tätä painaa tätä linkkiä, niin kun ei ole kerran kirjautunut sivustolle, niin se antaa kirjaudus sisään. Sitähän me ei päästä sinne dataan käsiksi, mutta kun me lisätään tämä alkuosa tästä tohon linkkiin, ja otetaan tämä loppuosa tästä pois, tämä lisäyssuosikki. Tästä pitää näistä idea on se, että etsitään jotta yhteneväisyyksiä ja sitten sen mukaan tehdään koodi, että miten se parsii tätä tekstiä. Esimerkiksi tässä on hyvä, että tällä tonne asti aloittava joku sana löytyy, mikä alkaa tällä, niin se napataan talteen, otetaan sitä tämä pois ja tämä osa pois ja lisätään siihen sivuston alkuosa, sitten päästään suoraan sinne alasivun työpaikkaan. Tässä on se idea. Ja oikeasti se idea toimii koko ajan niin kuin samalla tavalla. Että kun me löydetään sitä yhteistä, niin tässä tapauksessa se idea löydetty, miten me saadaan tästä HTML-sivusta parsittua stringin avulla sekä tehtävä että alasivun, että sitten vielä se e-mail, se
myöhemmin selviää tuossa koodin. Siinäkin on vain, että editään tiettyjä avaussanoja. Se oli muistelen email to ja sitten oli jotakin, niin se oli href, email to, semmoisia niin, kaksoispiste. Samalla tavalla napauttaa siitä ja otetaan se alku pois. Ja tarvitsisiko lopusta ottaa sen kuitenkin sinne koodin pariin. Tässä se tosiaan, kun nämä kerännyt, niin se menee tänne OTM string, niin se voisi vähän muuten tehdä tuon breakpointin. Laitan tuohon breakpointiin. Ja ajetaan sinne. Tää on vähän huonosti. Varmaan ehkä sen verran, kun niitä merkkiä tulee tosi paljon, kun ne splitaattaa vielä jokaisen tyhjän välillä, niin te pystytään tarkastelemaan jokaisen. Niin välillä debugger-tilassa käyttäytyvä niin johtuu ehkä tuosta striimausjutuista, mutta katsoa nyt, jos ajaisi nyt sinne asti tässä debugger-tilassa ihan hyvin. No, ajohan se. Nyt meillä pitäisi olla nämä alasivut stringenä, eli peruslinkit. Niin lista kakkosiltakin. Joo. Niin. Tässä on niinku nämä merkkijonoiksi muutettu, eli tää on niinku tämmöistä settiä. Niin täältä sitten niinku tosiaan avainsanojen avulla etyttää sitä. Ja sitten alasivuista tehdään omat tämmöiset vastaavanlaista, siitä edyttää sitten tätä tavaraa. Nämä on niinku pitkiä tässä manuaalisti. Kumminkin se idea, että onneksi niin tietokoneessa sitä varten, että voi niin laittaa. Yleensä tosiaan tämä ei ole mikään järkevä tapa, mutta lähinnä se, tämä soveltuu niin myös silleen, että jos haluaa jotakin, niin etsii jotakin tiettyjä numeroarvoja joiltakin sivulta ja sitten katsoo, että trendaako joku juttu ja sitten laskee vaikka kertoja tai jotakin ohjelmallista ja sitten huomaa, että joku trendaa ja niin poispäin. Tai mitään ikinä keksi, että ei tarvitse olla aina sitä jäsenneltyä dataa, etsiä vaan jotakin. No nyt on ne alasivut saatu. Sitten tässä on niin seuraavata haen niin hrefit, eli ne mistä oli puhetta, niin laittapas ötsköhän tää multi on tällä varmaan, että ei saa aavalla, niin aina siinä järjestyksessä nyt tökkii. Joo, tuossa. Niin. Se lista kakkossa käy läpi. Ja tämän aina. Se HTML-stringi tulee tähän. Ja sitten split out tämän tyhjän merkin kohdalta tauluun. Eli siitä tulee niin vaikka, jos on pelkkä yksi A ja sitten on tyhjä merkki, niin senkin laittaa tänne tauluun yksittäisenä. Ja sitten käydään sitä taulun läpi ja etsitään, löytyykö tämmöinen. Alkaako sieltä joku sana tämmöisellä. Jos alkaa, niin sitten se loppu, kun oli äsken lisäyssuosikkeja, niin se loppu otetaan pois. Split loppu ja otetaan taulukosta sitten se, niin se ja otetaan se alkuveke ja sitten alkuosoite, eli tämä missä oli puhe, että muuten se meni sinne, jos pelkällä sillä, niin se vaati kirjautumista, lisätään tähän. Sitten tämä lisätään. Sitten saadaan kokonaan alkuosoite plus x niin tarkoittaa sitä, sitten sitä h-trappia ilman sitä h-trappia, nimenomaan se kyseinen, niin saadaan alkuosoite plus se, niin tässä, tätähän se ei vielä siellä asti menossa, niin saadaan sitten toimiva linkki ja sen lisätä alasivu href-listaan ja sitä sitten käydään niin seuraavassa yhteydessä läpi. Eli kuitenkin se idea menee tälle oikeastaan koko tämä ohjelma.
se mennä suoraan tuohon tuossa on breakpointin. Se olisi niinku mitään välillä yllättävän hidas. Niissä tosiaan noin tauluita yksittäisiä merkkiä, jokainen tulee tosi paljon. Tällä menetelmällä. No joo, tässä odotessa. Sitten on semmoinen vaihe, kun nämä on tosiaan etitty ne sähköpostiosoitteet ja se tehtävä niillä tietyillä avainsanoilla niiltä alasivuilta. Kun ne on muutettu merkkijunoiksi, niin sieltä parsimalla ne. Ja sitten on niin kun, viimeiset vaiheet, että niin kun otetaan sieltä sähköposti ja tehtävä talteen ja sitten laitetaan tänne. No nyt se tuli. Katsotaanpas nyt. Niin sillä olisi valmiina ilmeisesti tämä. Joo, 2016. Tässä niin jo näkee, että nämä on näitä alasivut niin stringejä. Tässä esimerkiksi työtehtäviä näkyy suoraan. Eli uusi mahdollisuus IT-ammattilaisena ponssilla. Ja on tämmöinen. Ja sitten mekaanikkokomponentti korjaaminen, laborantti ja vaikka se mitä. Niin kun näitä on sitten aika paljon lisää, saa kun laittaisi tosiaan tuonne. Niin tämmöinen on tämä idea, että oikeasti tästä ei sinänsä ehkä nyt kannata hirveän paljon enemmän, kun se idea toistuu stringien pyörittelyllä. Välillä joutuu poistamaan merkkiä, välillä lisäilemään ja tämmöistä. Sitten katsomaan, että jos siinä samassa on niin tämä mailtu, itse asiassa tällä löytyy tämmöinen alkuosa sanasta, kun löytyy href ja sitten mailtu, ja sitten tiedät, että siitä eteenpäin on sähköpostin osoite. Mutta sitten että niin tehtävä siltä aina löytyisi jops jälkeen oli aina se tehtävä, mutta aina ei löytää sähköpostiosoitteen, koska siellä on niitä semmoisia, että missä pitää heidän niin palveluun tehdä hakemus ja monesti vuokrafirmoja ja tämmöisiä, niin semmoiset tavallaan karsitaan tällä tavalla pois. Tässä on tämä idea, kun nyt päästään niin loppujen lopuksi siihen pisteeseen, että meillä on niin puhtaat niin tehtävät ja sähköpostiosoitteet ja sitten päästään niin tekemään, että lähetä posti lopussa, kun tämä on tämä yläforikin päättynyt. Eli kaikki on käyty läpi ja listoin meillä on puhtaat tehtävät ja sähköpostit ja sitten lähetä postia, niin siellä käy sitten osoitteet ja tehtävät. Niin se on tehty luokka tavalla, että niin kuin, että ne on synkronissa, että samaa niin sähköposti vastaa niin samaa tehtävää, niin on tehty tämä työpaikkaluokka. Tämmöinen
tästä niin kuin se oli jo. Sillä nyillä saadaan vaikka työpaikka A on työpaikka. Niin se A, eli se oli jo talletettu sitten tänne niin kuin listan ja täällä on niitä nimenomaan niitä olijoita. Sitten kun tämä on täällä asti menossa, niin saadaan sitten niin kuin tästä nähdä, että sähköposti ja tehtävä sieltä. Ja sitten tämä liitetään siihen ansioluettelo tähän. Tässä tehdään niin kuin lähetetään kaikille näille postia, mitä on. Tässä on näitä, lähetän tällä niin kuin itselle nyt, että ei voi syyttää mistään spämmäyksistä. Ja tämä on saapata semmoinen nickname, että ei ole oma nimi ja tämmöistä, niin ei voi mistään spämmäyksistä syyttää, että tämä tosiaan niin lähettää nämä. Ja Valku tekee tämmöistä sähköpostijuttua, niin yhtä asiaa niin syytä kiinnittää huomiota varsinkin. Tämä nyt kaikissa pitää toimia, että no jos nopealla näyttäisi tämän. Kuitenkin se ei riitä, että sä käytät niin sitä sähköpostiosoitteen omaa salasanaa, se ei käy, kun sen pitää olla mennä sinne, mä katson, jos mä pääsin sinne. Ja tässäkin näkyy olevan juttua. Niin tässä lukeeko security tai sitten tietoturva. Niin tämä en näytä enemmän, kun tuossa tulee sitten puhelinnumero, mutta tämä pitää olla päällä. Otettiin 2-vaiheinen tunnistus. Se Google, sillä on täällä joko lukee tai ei lue mahdollisuutta joko API Passport englanninkielisessä versiossa tai sovellussalasana suomenkielisessä versiossa. No useimmiten sitä ei löydy niin suoraan täältä, mutta niin tässä ollaan suomenkielisessä versiossa, niin sovellussalasana. Tässä vaan nyt se tavallinen, sitten kun mennään, niin sitten se voi, siinä vaan käytännössä sen jälkeen niin kirjoitetaan esimerkiksi vaikka tämä oma ohjelma ja sitten generoida se salasana, ja niitä voi generoida useita, niin sitten käyttää eri ohjelmia haluaa sitä kautta. Niin eipä siinä sitten muuta. Se tosiaan niin lähettää ne sähköpostit ja sillä tavalla niin ainakin se on lähimpänä toi sähköposti, kun se viimeksi tehty. Joo. Tosiaan tässä näille jos tekee niin huomioita, jos haluaa niin lisätä sen liitteen, niin pitää olla tavallaan 2 podia. Että tehdä niin ensimmäinen podi täällä ja sitten vielä toinen täällä. Niin, että sä saat niin kuin, samalla tavalla C-sarpilla pitää se vaan huolehtia, että olikohan sitten liite lisätä ennen sitä podia, eli sitä, mikä on se sisältö siinä sähköpostissa. Muut se, jotta tavallaan sitä liitteestä ei tuossa podilla. Niin, joku semmoista ideaa sitä haetaan. No niin, tänne voisi laittaa käyntiin. Ja tosiaan niin kuin, ilman debuggausta, niin mä näytän vaan lyhyesti.
tosiaan tämä kirjoittaa sitten haettuihin ja sitten se lue jo haettu, että ei niin saa samoin paikkoihin haeta niin monta kertaa. Jos tehdään sille esimerkiksi Timer Taskin avulla, että vaikka 3 tunnin välein ehtii katsoa, onko tullut uusia, ja sitten tekee hakemuksia, jos on tullut uusia, niin että ei niin tosiaan samoin. Ja sitten vaikka joskus poistaa sen failin ja sitten se tekee sen uudelleen, että se on aika kulunut, jos haluaa käyttää. Mutta, niin. Ja sitten ennen kuin se lukee, onko haettu, niin se käytännössä sen yhden kerran, niin katsotaan sen tarkastelun kirjoittaa. Sillä on tavallisesti 0, mutta sitten jos sillä on niin haettu, että sitä pystyy ottaa lukemaan tarkastelun ykkönen, niin sitten vasta päästä sinne funktioon. Tai niin kuin siinä on semmoinen juttu. Ja tämä sitten tosiaan, tämä niin bodin muoto, tämä on debug true-tilassa tämä sähköposti. Se rupeaa jossain vaiheessa näitä sähköpostin lähetystietoja niin tänne konsolinkin. Ja tälleen saadaan sitä muotoa, että mietitään suurin piirtein, miltä se näyttäisi. Niin saadaan se rivin vaihto aikaiseksi jossain pätkä. Niin se näyttäisi vähän paremmalta ja pari kertaa on testannut tätä, niin tässä on niin näitä vaikka kuinka paljon niitä cloud, joku pilvipalvelu. Sitten tää saman tämmöisen ja asiat voisi vielä niin parantaa ja laittaa, että liitteet ja siinä on sitten ansioluettelon liitteinen. Sitten tosiaan tämä on niin hakemustehtävä ja se alkaa aina se hakemustehtävä ja se oli se avainsanalla saatiin tämä loppuosa siitä, niin se aina näyttää, että on yksilöinen teidän kone on haettu saman kuin täällä tämä hakemustehtävä sähköasia. Hakemustehtävän lisäpalvelu siihen pitää oikein samat tarinat ja liitteet. Tuossa on hakemustehtävän positiivinen. Tälleen tämä niin toimii, että ei tässä nyt oikein muuta. Sinänsä joskus se kestää tämä juttu. No nyt se ilmoittaa, tämä oli sitten mihin on lähetetty. Katsotaan vielä tämän tässä, mitä ihmeitä se käy läpi, että mihin niin tavallaan onnistuu, kun ne lähetykset ei tulee tuonne. Tosiaan toi, että niin kuin, joo, tuli vielä se mainittu, että tosiaan se, jos laittaa, niin tähän kohtalla laittaa vaan niin kuin, missä se tuli se muotoilu? Joo, täällä. Joo, se on siellä piilossa. Tämän plus email-listasta niin laittaisi niin kuin, tämä ottaisi pois ja laittaisi, se hakisi sitten niihin, mitä sillä nyt oli, sillä tavalla niin kuin demonstroin tämä, että se on silleen, niin laitan tuonne alas, että onko sitä nyt ei äsken katsottu.
nyt se on lähettämässä sitten ainakin uusia. No. Eli juuri nyt on tullut sitä tavaraa. Niin tähän laitan tälle, että niinku esimerkkinä, että tuohon kotiin, jos olisi halunnut tosiaan muulle lähettää kuin itselle, mutta tosiaan ei kehtaa julkisesti minkään spämmäyksiä syyllistyä, niin laitan tähän osoitteeseen, olisin laittanut, jos ei olisi kysymys testihausta, ja tähän olisi, että mikä on saatu parsimmalla sen sähköpostiosoitteen. Täytyy julkisesti tietää, että se niin tämmöinen idea pitää ottaa täällä tekemään loppuun. Tuossa oikeastaan tässäpä tämä video. Tää vaan kävi sen sähköpostilistan läpi ja sitten ohjelma päättää. Ja tosiaan ajastettuja, niin saa aika vilmiä ajastettuna sama juttu, joko tekemällä tästä vaikka jar-paketin tai yrittää startata se toista ohjelmasta, missä on timer task lukkaa käyttäjä. Tai sitten tosiaan laittaa tämä man-metodin sisältö sinne run-metodiin ja nämä muut funktiot samalla tavalla kuin tässäkin luukan sisällä, mutta man-metodin ulkopuolelle nämä mitkä tietyt. Semmoinen, tämä taitaa pyöriä tässä, mutta kiitoksia, jos joku jakso tänne asti katsoa. Tässä nyt oli vähän no, tämmöisen datan parsintaa, jos ei ole mitään valmista, mikä antaa just tuossa muodossa valmista dataa. Kiitoksia, katso.